was never insecure. I love the fact you let me live. Lueskella mielenkiintoisia juttuja. Sitten. Poistetaan kanaa. Jos jääkaupista löytyy. Ei joo. Pyy. Kanan munia. Niitä pitää olla paljon. Juustoakin. Kanan munia. Chicken. Chicken. Lisää kanan munia. Kyllä näillä elää. Tämmöstä vapaa-päivän viettoa. Illaksi töihin. Eikä tässä oikein muuta tota jovat tekemättä. Tästä vannalla kodari arkeen palaa. Joo. Sepä siinä. Chillataan vaan ja ihmetellään. Joo. Palataan. Moi. Tämä voisi olla